Se sanoo, että se tekee jotain todella, todella säväyttävää, mutta en mä ihan ajatellut. First impression. Edelleen demonstraatio, niin vedetään tietysti housut alas. Hän näytti kyseisellä videolla liian nuorekkaalta ja seksikkäältä. Tämähän on aika vanha juttu jo, eikö ole? Niin. 38-vuotias entinen pääministerimme näytti tietysti siltä, että oli... Eikö toi ollut se, missä jauhojengi hommakin tuli? Eksynyt. Mun mielestä se on. Sillä tunnemmehan Bile Daninakin tunnetun Danielle. Ja meiltä hänen yhteystiedot löytyvät, joten luuria kouraa ja soittoa toimitukseen. Me autetaan mielellään näiden instituutioiden uudistamisessa ja tästä... Varmaan puhelin soi välittömästi. Tästä voisi sitten myös alkaa tämä viikkosi, voisi alkaa paremmin. Marinin manageri. Ai samperi. Mikä... Mikä nasta siellä on? Mistähän noin niin vissistä se on tän tilan? Piikki täällä kruunun sisällä on. Tuottajalle terveisiä ja taiste! Hei, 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 täällä ollaan. Se otti joku melan käteen. Ellen sotaan vuote. Toivottavasti emme pahoita kenenkään mieltä tulevien viikkojen, kuukausien ja vuosien aikana. Tästä se lähtee. Nyt on, niinku, nyt on niinku isot tavoitteet, että vuosienkin aikana. Mä toivon, että Jere pitää sanoistaan kiinni. Katsotaan, että meneekö kuukautta tai kahta ennen kuin tulee jotain blacklashia tästä. Sotaan. Aloitettiin tämä keskustelu aika seksikkäästi, niin jatketaan samalla linjalla. Mikäs myykään paremmin kuin seksi? Niin, eli siis Twitchissähän sallittiin artistien alasta. Joo, tämä oli itse asiassa, mä annoinkin tämmöisen ehdotuksen, että tossa olisi hyvä niin kuin puhua taas, kun Twitch on tehnyt vähän pikkusen näitä niin kuin tempauksia tässä vähän niin kuin, ei niin suurta suosioa herättäviä tempauksia, ja tämä oli yksi niistä, mitä mä vähän naurahdin ääneen. Et eikö se ollut jo oikeastaan aikaisemmin jo, mä ajattelin, että niin kuin, toihan oli jo niin kuin aika lailla hyväksytty aikoja sitten, koska kun katsotte sinne Just Chatting skene tai Just Chattingin tuonne sectioniin, niin siellä on aika paljon tämmöisiä venyttelysettejä, niin nyt siellä saisi olla vähän paljastavammissa vielä muijille, jotka tätä tekee, tai miehillekin, niin ihan vaan sillä, että ne saa vähän erilaista katsojaa sinne niin kuin ujutettua hiljalleen sen Linktreen kautta sinne niin sanotusti oikeille sivuille, missä saadaan sit oikeasti näyttää vähän enemmän. Sitähän se vaan on. Ne ei tule täältä hakemaan mitään muuta kuin sen, että okei, no kaikki on bonusta tietysti, kaikki rahat ja muut, että kirjoitetaan johonkin tänne itteensä jonkun nimet ja muut, mutta ei sillä sen ne saa rahaa varmaan tostakin, mutta kyllä mä silti sanon, että suurin rahanlähde on siellä paremmilla sivuilla niin sanotusti. Streamit on aika suosittuja. Vai voisiko Twitchillä olla niin kutsuttu evil plan? Elikkä Hei, pitäisikö meidän tehdä troijalainen hevonen ja perustaa alusta, mikä on oikeasti tämmöinen spicy alusta, missä on pelisisältöä, mutta webbikameroissa niin saa olla täydellinen alastomuus. You know. Vetäisiköhän semmonen porukka? Äkkiä pitää lanseerata. Että ovat perustamassa tai muuttamassa Twitchiä uudeksi alustaksi nimeltä Only Viewers. Only Viewers. Ja Twitch, jos käytätte nyt tätä, niin se on valitettavasti rekisteröity jo meille. Eli kunhan hinnasta sovitaan, niin eiköhän me olla valmiita se teille myymään. Jere on ollut ennalta viisas, se on jo lanseerannut se. Twitchissä niin sanotusti vähemmän vihjailevia sisällöntuottajia, jos siellä ei niin paljon olisi niitä yksittäisiä marakassin ja miekan heiluttajia. Vai mistä tämä johtuu? Poikamies boksissa nahkan marakassi soi. Uutta ja mahtavaa. Tosi vaikeaa nykyään niin kuin nousta pelkästään pelaajana, pelisisällön tuottajana tai niin kuin pelisisällön... Mikä se on? Niin. Pelisisällön tuottajana, niin tosi vaikea
nousta tuolta niin kuin pelkästään, varsinkaan Twitchissä, että sun pitää kyllä olla joko A ihan dorka hyvä siinä, ja sitten sun pitää mennä joka eri alustaan, ja sun pitää oikeasti markkinoida itseäsi, kun ei, Suomessakaan niin kuin oikeasti tosi harva tietää, mikä on Twitchi loppujen lopuksi tuolla markkinoilla. Se on ihan fakta. Voisiko sitten olla, että tässä nähdään myös pientä trendiä tällä meillä sisäisesti, sillä uudistimmehan muun muassa Streamer Clubimme tämän vuoden alussa Creators Clubiksi, joka palvelee sisällöntuottajia monilla alustoilla. Eli hei, sinä aloitteleva sisällöntuottaja, jos kaipaat tukea ammattimentoreilta sisällöntuottamiseen videoeditoinnissa tai graafisella puolella, niin meidän klubissa voisi olla paikka sulle. Teetpä sitten sisältöä YouTubeen, TikTokin, Twitchiin. Toi on sen takia ihan hyvä, että tehtiin tolleen, koska oikeasti et sä, ei pelkästään Twitchissä tai sit okei, sä voit striimata nykyään ihan joka paikassa, joka alustalla, niin ei voi pelkästään niinku, ja muutenkin pelkästään striimaaminen ei se välttämättä ole se juttu, että sun pitää kyllä, se että sun striimejä katsotaan, niin sun pitää tehdä jotain muutakin. Ihmiset tulee ennemmin sieltä kontentista, valmiista kontentista katsomaan, minkälainen sä oot livenä ja tiedätkö silloin. Varsinkin kun Twitchissä striimaaminen löydettävyys on niin huono, niin surkea, että se on vaan, se tukee tämmöistä rikkaat on rikkaampia tyyppistä settiä, koska mitä enemmän sulla katsoi, niin sen ylempänä sä oot siinä listassa, se on vaan näin. Siirrytäänpä sitten seuraavaksi viikon sää maailmalta pariin, joka on tuttu teille kaikille vanhoille aamushown kuuntelijoille ja katsojille. Miten musta tuntuu kyllä, että joka saatana tämmöisessä hauska jutussa, niin se on se säähomma. Sää. Se on jotenkin niin hauska, että se pitää olla joka jutussa. Sen mä, niin kuin, pieni sääinfo tähän väliin. Let's go. Seuraavaksi viikon sää maailmalta. Ja viikon sään meille tarjoaa suoraan Brasilian Rio de Janeirosta Maria Juliana Marzia. Hyvää huomenta, Maria. Miltä se viikon sää siellä Brasiliassa Rio de Janeirossa näyttää? No hei, komistus. Hyvältähän se tää näyttää niin kuin sää studiossa. Okay. Joo. Ja se aurinko paistaa, linnut laulaa ja tuolla tavalla vähän tuulee ja turbulenssia, okay. Mutta pesä! Jere ei näytä yhtään itseltään tuossa kuvassa. Ei yhtään. Ei ton tukan takia, vaan tässä on tapahtunut jotain todella outoa tässä naamassa. Hetkonen, onko siinä joku toisen naama siinä päällä? Niin kuin tästä nenästä ylöspäin. Mitä helvettiä sä oikein duunaat siellä? Okei. Okei, turbulenssia ja tuulta ja sadetta, aurinkoa, en tiedä mitä. Mut tuottajamme oli hankkinut meille ensimmäiseen Niksi ja Narikkaan tämmösen jonkun vessadartin. Tää homma on itsellekin tollanen. Troom Darts. Joka siis ilmeisesti on dartsi, joka laitetaan kylpyhuoneen seinälle ja samalla siinä tehdessä aamupaskaa, niin voi sitten ampua jollain tommosella lelupyssyllä dartsitauluun. En tiedä, katsotaan miltä tää näyttää ja musta tuntuu, että tää täytyy sit meidän demonstroida ja suorittaa oikeasti tuolla kylpyhuoneessa. Okei. Muistakaa, tää on siis lelupyssy. Meillä on täällä lelu. Ai vitsi, enpä ois tajunnukkaan vittu. Oi vitsi, mä sääkäin, että ois ollut aito ase. Huhhuh, Jere vittu. Hyvä, et sanoit. Joo, onks tähän jotain, miltä sit saa kiinni sinne seinään? Elikkä viikon Niksi Narikka by Kerissä. Tällä viikolla on vessa- tai kylpyhuone dartsi, johon on tämmönen omalaatuinen pikkupyssy ja 5 kappaletta tämänlaisia panoksia. Ja totta kai, tämähän suoritetaan niin kuin ohjeen mukaisesti. Piti ottaa se kruunu sinne vessaan kanssa, aika hyvä. Vessan pöntöltä. Ja tietysti, että tästä saadaan niin kuin täydellinen demonstraatio, niin vedetään tietysti housut alas, mutta pidetään ne bokserit jalassa. Bokserit on jalassa, ei ole mitään. Ladataan ase, noin, ensimmäinen panos sisällä. Vedämme tästä.
Ja ei kun vaan, hit the spot. 16. Juu, let's go. No voi vittu, se ampuu tosta niinku 10 sentin päästä. Saan ase, noin, ensimmäinen panos sisällä. Kato! Joo, pitäisikö ensi kerralla laittaa se johonkin... Laita se tonne ensi kerralla tonne tota noin, niin suihkuu tonne, ja sit ammut semmosen niinku tälleen tonne noin. Toi on ihan vittu 10 sentin päässä tosta noin. Ja et osunu. Oli lähellä. 10! Jaaa! Vähän vanha tekijäs. Tästä varmasti tulee meikäläisen niinku aamukakka. Nyt. Ei edelleenkään. Hit the spot tällai gang-tyylillä. No ei sekään mene. Tos ois voinut ottaa ehkä ton tän torven soiton tosta taustalla pois, kun oli tämmönen hieno biisi tossa. Niin tässä oli tämmönen ihme audio clusterfuck. No ei sekään mennyt napakymppiin. Miten tää voi olla tältä etäisyydeltä näin vaikeeta? No ei se! Hit the spot tällai gang-tyylillä. No ei sekään mennyt napakymppiin. Miten tää voi olla tältä etäisyydeltä näin ei uskois, vaikeeta? Että tää on joskus tuota noin ollut. Ei sekään! Come on! 10, 15, 11, menestyneen 11, CS-joukkueen manageri. Tässä oli tämän omiin karkkeihin, tällaisiin ihmepeleihin, pyssyihin, miekkoihin. Pyssyihin, miekkoihin, hakkaamiseen. Hei, kiitos kaikille. Pikkasi voisi alkaa paremminkin tämän jälkeen varmasti. Nähdään taas ensi viikolla. Oikein mahtava viikon aloitusta kaikille. Se on morjentes! Oh.